Hektiset ja Ulla puhelimessa. No hei hei. Joo. Joo. No odotapa pieni hetki. Hyvää päivää. No moi. Mitäs sulla? No tässä piti olla se virusturu, mutta se ei nyt pelitä. Oliks tää miten vanha? Toissapäivän asti. No niinhän se olikin, joo. Muistatko sähköpostiin salasanan? Joo. Kirjoita se tuo lapulle, niin päästään kirjautumaan sinne virusturvaan. Niin, päästään katsomaan mitä se on syönyt. Tää on siis sun salasana. Joo. Selvä. Kuinka vanha sä oot? 16. Ei taas. Mitä? Tippu. Se salasana. Sori, me ei nyt valitettavasti saada sitä kuntoon. Mutta mä voin antaa sulle numeron sinne. Sä voit itse soittaa ja kysyä sitten. Miksi et sä vaan nostas tosta lattialta? Aivan. Odota hetki. Sori, mä en löydä sitä täältä mistään. No sehän on ihan tossa sun vieressä. Joo, katos vaan. Oh,